Hyvää aamupäivää kaikille. Hienoa nähdä sali täynnä väkeä tärkeän asian parissa. Valitettavasti en eilen päässyt tänne, että en tiedä teidän keskusteluista, mutta ohjelmahan näyttää erinomaisen hienolta. Minulle annettiin tämmöinen hyvin laaja otsikko, asuminen ja elinympäristö. Kyllä minäkin HAS-ohjelman asumisesta pitkälle puhun, mutta otan kyllä yhden dian tuossa lopussa esteettömyydestä, koska se on, niin kuin Simo Vehmas mainitsi, niin se keskusteluhan on ollut ihan yllättävän kiihkeää viime vuosina, niin jonkun näkökulman tuon siitä esille. Eli kehitysvammaisten asumiseen hiukan nykytila, ehkä puolet tästä esityksestä, niin nykytilasta, mutta sitten tätä tulevaisuuden näkökulmaa koitan nostaa esille. Ja helppo jatkaa noiden pari esityksen jälkeen, koska Anne-Mari jo toi oikeastaan tämän nykytilan asumisen osalta aika hyvin esille. Eli hän kertoi, että minkä tyyppistä asumista on tuotettu laitoshoidon vähentämisen jälkeen myös kotoa tuleville. Eli tuossa näette nyt kuvan siitä, se oikeastaan, mä olen näyttänyt tämän aika usein, niin kahta asiaa ilmentää. Otetaan ensin se tarve. Kehitysvammaisia ihmisiä, hehän ovat tarpeiltaan hyvin erilaisessa tilanteessa, niin kuin tiedätte kaikki, ja te paremminkin kuin minä. Eli silloin myöskin ne asumisen ratkaisut on, mitä he tarvitsevat ja toivovat, mitkä ovat heille sopivia, ovat hyvin monenlaisia. Eli se yksi, vain yksi yhdenlainen ratkaisu ei tietenkään riitä. Ja tässä kuvassa kolmiossa on kuvattu nyt suurin piirtein, avattu sitä, että mistä se voisi koostua. Ja niin kuin näette siellä alhaalla, niin tavallinen erillinen yksittäinen asunto tavallisessa asuntokannassa myös kehitysvammaisille ihmisille on se sopivin ratkaisu, eli ihan normiasunto. No sitten ryhmäkoti on siinä ylälaidassa pienenä. Se on ryhmämuotoistakin tarvitaan ja varmaankin silloin voi olla, että se on tarpeellinen, kun vaativasta hoidosta ja tuesta on kysymys, joskin sitäkin pystytään ihan tavalliseen asuntoon tarjoamaan. Ja siinä välissä on sitten asuntoryhmiä, erilaisia hybridimalleja, joissa yhdistyy yksittäisessä asunnossa asuminen tai pienissä ryhmissä. Tavallisista asunnoista koostuu asuntoryhmiä joko samassa talossa tai lähitaloissa tai asuinalueella. Noita on aika vähän, mutta vähän avaa sitä. No mitä sitten on tuotettu viimeisen 6 vuoden aikana ja sanotaan nyt 10 vuoden aikana ja ennen sitäkin, niin se on just tasan toisinpäin tuo kuvio. Ja oikeastaan enemmänkin, että suurin osa niitä ryhmäkoteja ja sitten jonkun verran tavallisesta asuntokannasta. Toki enemmän ja enemmän tarjotaan myös kehitysvammaisille ihmisille asuntoja, mutta on liian suuri painotus tuolla perinteisessä ryhmäkodissa. ARAn rahoituksesta tämän ohjelman aikana niin yli 80%, taisi olla 85%, yli 85% on mennyt 15-paikkaisiin tai suurempiin ryhmäkoteihin. Ei sen takia, että ARA olisi niin halunnut, vaan sen takia, että niitä on haettu, hakemuksia on sinne tullut. Ja eihän se, koska avustusta annetaan hakemusten perusteella, niin miten se ARA voi sitten antaa semmoiselle, mitä ei ole haettukaan. Eli olisi kyllä ollut mahdollisuuksia pienempiäkin, ja tällaisia asuntoryhmiä olisi ollut mahdollisuus rahoittaa, mutta ei ole kovin paljon vielä haettu. Mutta toivottavasti ja tulisi jatkossa yhä monimuotoisempia ja yksilöllisempiä ratkaisuja tuottaa ja sitä ihan tavallista asumista käyttää hyödyksi yhä enemmän tavallisia asuntoja. Tuettua asumista voidaan kyllä ja asumisen tukea ja palveluja järjestää sinne tavalliseen kotiin. No sitten noiden ryhmämuotoisten ratkaisujen
kohdalla näin silleen, että yhä pienempi, että koltaan pienempiä, ja joudumme nyt ihan vakavasti varmasti lähivuosina jo miettimään, että mitä niille perinteisille ryhmäkodeille tulee tehdä, koska kyllä se YK-sopimus, puhun tuolla lopussa siitä, niin ihan varmasti ennemmin tai myöhemmin tulee voimaan, ja toivottavasti sitten tänä vuonna. Ja kyllä uskon vahvasti, että sillä on todella suuri merkitys myös kehitysvammaisten ihmisten kohdalla. Eli suunta tavalliseen asumiseen. Tuossa itse pohdin, että moni meistä ei, tai on no ehkä kun nuoria seuraa, niin ne kammoksuu sitä tavallista ihmistä, ja tai ainakin osa tavallista asumista. En asumisesta tiedä, mutta kun on kova pyrky tuonne televisioon kaiken maailman ohjelmiin, niin tuntuu olevan semmoinen, että pitäisi jotenkin erottua ja siitä massasta erottua. Pohdin sitä äsken ja tulin siihen tulokseen, että vammaisten ihmisten kohdalla se olisi tavoite, että kun olisi se tavallinen ratkaisu ja voisin hyödyntää tavallista asumista, voisin asua tavallisilla asuinalueilla. Ja kehitysvammaisten ihmisten kohdalla eri toteen. Eli se, heille se on tavoite ja hyvää. Että jos jotkut nuoret ajattelee, että mun pitäisi erottua massasta, niin sitten tässä tilanteessa se on toisinpäin. Tuossa on vielä uudestaan sitä samaa asiaa kuvattu, että voidaan verkottaa sitä tukea ja palveluja ja asumista verkottamalla erilaisten ratkaisujen kautta, kuten näitä tavalliset yksittäiset asunnot, sitten asuinyhteisöjä. Voidaan tehdä korttelitason tukipisteitä, niin kuin meillä oli, kun kiersimme ympäri Suomea ja monia teitä tapasimme nyt tässä viimeisen parin vuoden aikana, niin meillähän on ihan erinomaisen loistavia ratkaisuja. Tiedän, että Susanna ja Jutta tulevat varmaan avaamaan kohta niitä. Mutta sitten tämä asuminen tosiaan on siitä hankala juttu, että se ei se asunto riitä, että asuminen ja tuki liittyvät yhteen. Ja ehkä mä oon tämän monesti sanonut ja edelleenkin näen silleen, että meillä asuntopuoli olisi ollut ihan valtion rahoituskin joustanut enemmän kuin mitä tämä palvelu ja tuen tarjonta on mahdollistanut. Että ei ole ihan pysynyt perässä ja sen takia on jääty tähän aika standardimaiseen ratkaisuun. Että ihan todella vahvaa panostusta, yhä vahvempaa tarvitsemme sinne tuen ja palvelujen järjestämiseen. Ja kun nyt sitten, te eilen varmaan keskustelitte jonkun verran tästä hallituksen tiistaisesta kuntien tehtävien vähentämisen ja norminpurkupaperista, niin kun siellä sitten perustellaan, että niin paljon tulee säästöjä, kun normia puretaan ja mahdollistetaan joustavaa käyttöä, mikä valitettavasti ehkä monella vielä kaikuu niin päin, että rakennetaan sekakohteita ja isoja kohteita, niin haluan avata tämän kysymyksen, että kyllä meillä rahaa palaa ja rahaa menee hukkaan, kuntien rahaa hukkaan, kun me tarjotaan liian raskaita ratkaisuja tällä hetkellä, liian standardimaisia ratkaisuja kaikille. Eli osa vammaisista ihmisistä tällä hetkellä pärjäisi paljon vähemmällä tuella ja palveluilla. Tarkoittaa suomeksi, että paljon vähemmän menisi kustannuksia, kun se haluttaisiin ja osattaisiin järjestää. Ja niitä mahdollisuuksia on. Tämä on nostanut esille kyllä ihan VM-virkamiestenkin kanssa ja on sanonut, ja Kuntaliitonkin edustajien. On sanonut, että kyllä meidän tarkkaan kannattaisi miettiä, että mitkä on meidän mahdollisuudet ja hyödyntää ne resurssit tehokkaasti ja vaikuttavasti. Ja ennen kaikkea, kun olisi semmoinen win-win-mahdollisuus, olisi kehitys vammaisen ihmisen kannalta hyvä ratkaisu saavutettavissa ja sen kunnan kannalta myös, niin miksei sitten pyrittäisi siihen. Mennään eteenpäin, kohta kello kilkattaa. Tässä näette yhden oppaan, ARAn sivuilta löytyy asuminen arjen keskiössä, ja moni teistä on kuullut tästä hankkeesta, enkä siitä sitten sen enempää kerro muuta kuin ne pääkohdat. ARA ja Kehitysvammaliitto toteutti 4 kunnan ja 3 kuntayhtymän kanssa tätä hanketta.
kokousta, jossa tarkoituksena oli juuri etsiä hajautetun asumisen ratkaisuja, asuntoverkostoja näissä kunnissa. Kehitysvammaiset ihmiset ja heidän läheisensä olivat vahvasti mukana suunnittelemassa niitä heille sopivia ratkaisuja, ja niitä ollaan tällä hetkellä toteuttamassa näissä kunnissa. Tuo opus on, siihen on tiiviisti. Se sisältää tiiviisti nämä opit ja kuinka tämän tapaista lähestymistapaa kannattaa ja voidaan soveltaa. Siinä oli tärkeää myös se, että kunnan hallintokunnat oli yhdessä tekemässä työtä. Eli tämä ei ole tosiaan sote-kysymys pelkästään, tämä vammaisten ihmisten elämän tukeminen. Koskettaa monia hallintokuntia ja eikä vähiten omaani, eli asuntotoimeet, teknistä toimeet, kun itse olen valtioasuntohallinnon edustaja. Et sieltä löytyy vinkkejä. No sitten ei ole kovin pitkä aika, kun tuli myös ympäristöministeriö rahoitti tuo opuksen tuottamista. Se ARAn sivuilta löytyy tuo edellinen. Ja tämä me rahoitettiin myös joustavalla tuella tavalliseen asumiseen, tämmöinen raportti. Siinä käytiin läpi tätä, käytimme sanaa hajautettu asuminen, eli asuminen tavallisessa asuntokannassa, siellä sun täällä, niin kuin lähes kaikki meistä. En tiedä, kuinka moni täällä on ryhmäkodissa asuu, ja enpä usko, että kovin monta löytyy. Löytyykö yhtäkään? Käsi ylös. Ingen ting, ei löytynyt. Eli tässä on käyty kehitysvammaisten ihmisten osalta mielenterveyskuntoutujien ja asunnottomien kohdalla näitä suomalaisia esimerkkejä ja kansainvälisiä esimerkkejä ja selvitetty kokemuksia niistä ja ennen kaikkea kuinka se on toteutettu, kuinka asuminen, palvelut ja tuki on yhdistetty ja mitä kokemuksia niistä on saatu. Eli jos asia kiinnostaa, niin sieltä lukemaan. Eli se keskeinen johtopäätös oli, että tavallinen asunto on usein paras vaihtoehto. Ja kuntatasolla tarvitaan tietenkin uusia toimintatapoja, ja kyllähän se tietoisuuden lisääminen varmasti on A ja O. Tämä ohjelmahan on, uskallan kyllä sen sanoa, ja kyllä mielestäni nuo Anne-Marinkin esittämät diat vahvisti sitä, niin lisännyt tätä tietoa, kehasohjelma siis lisännyt tätä tietoisuutta, mutta ei passaa jäädä laakereillaan lepäämään, että kyllä edelleen pitää rummuttaa tätä sanomaa. No sitten, vedänköhän minä tämän, en vedä liian nopeasti, kun aika loppuu juuri nyt. YK-sopimuksesta, kun tässä nyt olen yrittänyt sitä tulevaisuuden näkökulmaa tuoda esille, niin vielä vahvistaakseni sanomaani otin tämän YK-sopimuksen ja erityisesti asumiseen liittyvät kohdat. Ja siellähän on nuo pari artiklaa, niin ovat erittäin keskeisiä. Eli 9. artikla, varmistetaan vammaisten henkilöiden yhdenvertainen pääsy fyysiseen ympäristöön kuljetukseen. Siellä on pitkä litania, mutta otin vain nämä kaksi. Eli se esteettömyys on tosi tärkeä tältä kannalta, esteettömyys ja saavutettavuus. Ja sitten se 19. artikla, mikä koskee itsenäistä elämää ja osallisuutta yhteisössä, niin siellähän on tämä yhdenvertainen mahdollisuus valita asuinpaikkansa ja se, missä ja kenen kanssa. On kirjoitusvirhe, huomasin äsken lukiessani tuossa, kenen kanssa vammainen henkilö haluaa asua ja tulee olla saatavissa kotiin annettavia palveluja ja asumispalveluja ja muita yhteiskunnan tukipalveluja, mukaan lukien henkilökohtainen apu. En ole nyt sitten kysellyt, että kuinka lähellä on H-hetki YK-sopimuksen ratifioinnista, tietääköhän tuo Kalle, että me puhummeko kuukausista ehkä vai kuukausista? Ei päivistä sentään. Malttamaton ihminen ajatteli, että jos alamme päivistä puhua. No kuukausista, hieno juttu. Eli tänä vuonna ratifioidaan ja pidän sitä todella tärkeänä asiakirjana. Ja sitten se viimeinen dia tästä esteettömästä rakentamisesta. Esteettömyys edistää
myös vammaisten henkilöiden toimimista ja arkipäivän toimintaa, mutta se edistää kyllä ihan kaikkien. Et ei se, niin kuin Simo Vehmas tuossa taisi sanoa ainakin sinne päin, että ei se ole keneltäkään pois. Et mä täytyy sanoa, että mä oon pitkän linjan virkamies, vähän liiankin pitkä välillä aina epäilen sitä, niin kyllä mä oon ihmetellyt myös tätä keskustelua, jopa vihamielisyyttä suhteessa esteettömyyteen. Ja olen kyllä itse vahvasti ollut mukana keskustelussa ja koittanut argumentoida ja käyttänyt sitä näkemystä, että eihän se ole keneltäkään poissa. Mutta että kyllä hyvin intohimoisesti suhtaudutaan asiaan. No, kun olen niin kuitenkin pedantti ihminen, niin teetimme kyllä selvitystä tästä liittyen siihen, että mistähän tämä saattaisi johtua tämä keskustelulaji ja sisältö. Eli kun aina selitetään, että tulee niin kalliiksi, että se on suurin piirtein pääkaupunkiseudun asumisen kalleudun pääsyy, että esteettömyys tulee maksamaan niin paljon, täysin höpö höpö. Nämä, jotka esittääkin sen, niin tietää tasan tarkkaan, että näin ei ole, mutta kuitenkin esittävät päivästä toiseen samoissa valtamedioissa. Niin teetimme selvityksen, että mitä se sitten oikeasti maksaa. Ei maksa juurikaan lisää. Käytimme nykyisiä rakentamismääräyksiä. Kun se otetaan hyvin huomioon uustuotannossa, niin ei juuri mitään lisää. Ja kun katsotaan elinkaarikustannuksia ja kokonaiskustannuksia, niin totta helkkarissa se kannattaa tehdä hyvin silloin, kun uutta suunnitellaan ja toteutetaan. Kun se jälkikäteen korjaaminen, se maksaa. Mutta kyllä huomasimme sen, että kyse on hyvästä suunnittelusta, että nyt meillä suunnitellaan ja toteutetaan huonoa. Että jos tehdään 7-4 kylppäri sen takia, että suunnittelija ei tajua, että sen saa alle 4-4, niin kyllä siellä sitten neliöitä menee hukkaan, jos ei muusta syystä haluta tehdä niin isoa kylppäriä. Eli on kyse hyvästä suunnittelusta ja siihen panostamisesta. No nyt me olemme koettaneet ministeriön taholtakin tuoda tätä sanomaa esille. En ole vielä keksinyt sitä, miten se saataisiin läpi mediassa, koska edelleenkin näen nämä samat argumentit ja se esteettömyys vihamielisyyden. Mutta tulemme tätä ja joudumme keskustelua käymään, koska rakentamismääräyksiä esteettömyysmääräysten osalta uudistetaan. Ennen kaikkea se liittyy siihen, että ne viedään lakitasolle. Eli määräykset nykyisistä asetuksista viedään lakitasolle, mutta toki sitä sisällöllistä keskusteluakin joudumme käymään. Tämän halusin teille sanoa ja todeta vielä, että kysehän on tässä esteettömyydessäkin yhdenvertaisuudesta ja tasa-arvoisuudesta ja osallisuudesta yhteiskunnassa. Ja asumisen kannalta se on erittäin tärkeä keino tukea näitä keskeisiä tavoitteita. Kiitos. Kiitoksia, Raija. Tässä on puhujalle THL. Älä ota vielä sitä kuuloketta. Ai niin, jos kysytään. Tuolla on ainakin nyt yksi kysymys sulle ja sitten Jaana Huhta ja Annika Parsons. Oletteko te täällä? Joo, Jaana on siellä. Yksi. Tulee toinen kysymys teille, mutta Mira, esitätkö nyt Raijalle? Tässä kyseessä on enemmänkin kommentti, johon voisit reagoida, suorastaan huudahdus. Eli ARA saisi rahoittaa asunnon muutostöitä. Mitä siihen sanot? Nyt mä kyllä vähän tarvitsisin tarkennusta, että mitä tarkoitetaan, nimittäin valtio rahoittaa, asuntohallinto rahoittaa asuntojen korjauksia ja muutostöitä. Sehän se marssijärjestys on niin, että jos vammaispalvelulain mukaan kunnasta ei saa sitä 100% korvausta, niin sitten tarkastellaan, että onko oikeutettu ARAn kautta jaettavaan vammaisten ja vanhusten henkilöiden asuntojen korjauksiin, niin nyt minä haluaisin kyllä kysyä, että mitä tuolla tarkoitetaan, että mitä muuta muutostöitä. Eli se tällä hetkellä menee kunnan kautta, vaikka se on ARA kunnalle antaa sen rahan. Eli sellainen kuin vanhusten ja vammaisten asuntojen korjausavustus
ei vammaispalvelulain mukainen, vaan tämä ARAn avustus, niin se tulee tällä hetkellä tosiaan valtion rahoista nimenomaan muutos- ja korjaustöihin. Joten enpä osaa muuta sanoa kuin en. Tuolla ehkä on tarkennus, niin kysytään kysyjältä. Tiina Lappalainen, laitoin tuon ehdotuksen tuohon, joka on toteamus siihen, koska olemme havainneet, että kuntien organisoima vammaispalvelulain mukainen asunnonmuutostyö on monessa paikassa heikosti organisoitu, ja siellä niin kun on tosi tiukat ne kriteerit, ja sit se menettelytapa on niin huonosti tehty, että toivottavasti joko sote, isompi alue ja parempi organisaatio tuo ratkaisua siihen, tai sitten just valtion rahoitus suoraan toisi siihen ratkaisua, mitä tähän tarvitaan. Joo, okei. No niin. Eli vielä korostan, tällä hetkellä ARA kuntien kautta rahoittaa näitä muutostöitä, mutta tuo on tuo pointti ihan tärkeä, ja Jaanakin tuossa juhtoo ja varmaan jatkaa, niin on ehdotettu, on siis, olen nähnyt ehdotuksia ja keskustelua on käyty, ei viime vuosina, mutta aiemmin, viimeisen 10 vuoden aikana siitä, että voitaisiinko nämä yhdistää ja siirtää valtion rahoittamiksi. Korostan, ei viime vuosina. Ja kun mitä nyt katsoo tätä nykypäivää, niin melkein uskallan sanoa, että ei toivoakaan, että näin tulee tapahtumaan. Mutta siis on keskusteluja käyty, ja noin nyt, jos ei tätä taloudellista resurssia ota tässä huomioon, niin kyllähän se varmaan selkeyttäisi tilannetta. Nyt en ole siis, minähän en pysty mitään lupaamaan, mutta nyt vaan ideaalimaailman keskustelua käyn itseni kanssa. Että selkeyttäisi, kun olisi yksi asunnonmuutos, työavustus kautta korjausavustus, mutta en näe näköpiirissä nyt siitä, että sellainen tapahtuisi, ja Jaana jatkaa. Joo, huomenta jälleen minunkin puolestani tuohon kysymykseen, minkä Tiina esitit, ja kyllä me sillä lailla ollaan sitä mietitty kuitenkin jo tuossa valastyössä jossain määrin, ja THL hän teki meillä sitä varten apuvälineitä ja asunnonmuutostöitä laajastikin käsittelevän selvityksen, jota me varmaan sitten käytämme hyödyksi pohjana tässä jatkotyössä. Ja kyllä meillä on tarkoitus nimenomaan sitten tätä sote-ratkaisua tässä pohtia pohjana sille, että me saataisiin ylipäätään näihin mainitsemani kokonaisuuteen sellaiseen, missä tarvitaan muut sellaisiin niin apuvälineisiin, ja apuvälineitähän ne usein ovat sitten siellä asunnossakin, asuntoon kuuluvat välineet ja laitteet, ja myös asunnonmuutostyöt on sellainen kokonaisuus, missä tarvitaan myös muuta asiantuntemusta kuin sosiaalityön asiantuntemusta, tai muuta asiantuntemusta kuin terveydenhuollon asiantuntemusta yksinomaan. Että me saataisiin sellaisia laajempia toimintakykykeskuksia, niitä on jo tällä hetkellä jonkin verran meillä olemassa jälleen. Riitta Hakomaa tuossa katson, niin Eksote on ainakin tässä aika pitkällä, niin et tätä kautta. Ja sitten tämä on ilman muuta tärkeä kysymys, että me saataisiin näitä eri toimijoita, eri toimijaisia malleja, niin kuin tässä asunnonmuutostyöasiassa nyt on, niin saman luukun periaatteelle enemmän. Mutta nämä on nyt vielä yksi niitä asioita, mihin eilen viittasin, että meillä on paljon tässä vammaislainsäädännön jatkotyössä yhtymäkohtia myös muuhun valmisteluun ja muihin kokonaisuuksiin. Vielä yksi kysymys tuolta seinältä ennen taukoa, ja tuolla on tauon aikana on sitten kahvia tarjolla. Hei, pitäkää mielessä ne, joilla nousi käsi ylös, niin ne kysymyksenne me otetaan sitten niitä, kun tämä seuraava osuus on lopussa. Siinä on 1,5 tunnin aika varattu näihin kysymyksiin ja keskusteluihin, mutta Mira, kysytään vielä niin ennen kuin Raija tuosta häipyy. Joo, varmaan kummallekin Raijalle ja STM:lle myös tämä. Eli mahdollistaako palvelujärjestelmä itse valitun kimppa-asumisen? Ja kysyjä tarkentaa, että voidaanko järjestää palvelut vaikka kotiin tuleva apu kehitysvammaiselle nuorelle, jos esimerkiksi vammaisia ja vammattomia nuoria haluaisi asua yhdessä vuokratussa kimppakämpässä? Joo, hyvä kysymys. Ja tietysti tässä olisi nyt hyvä, että myöskin kuntien edustajat kertoisivat, miten he tämän näkevät. En mä
nyt suoraan sanoisin, että palvelujärjestelmä tämän millään lailla estäisi. Me jo eilen puhuttiin siitä, että meidän palvelulainsäädäntö tänä päivänäkin on kyllä kohtuullisen hyvin taipuva. Siitä kuultiin hyviä esimerkkejä sieltä liikkumisen puolelta. Että sitten tietysti tällaiset on hyvin paljon myöskin sit aina sidoksissa vähän siihen toimintakulttuuriin. Ja ihan voi olla sidoksissa ihan jopa sitten yksittäisiin päätöksentekijöihinkin ja heidän lähtökohtiinsa, että mistä näkökulmasta, katsotaanko tuosta näkökulmasta, mitä Raija tuossa äsken viimeiseksi YK-sopimuksesta heitti ja siihen itsemääräämisoikeuteen ja valinnanvapauteen, vai katsotaanko sitten jostain muusta näkökulmasta sitä palvelujen järjestämistä. Kiitoksia. Eli nyt pidetään tauko ja varttia vailla tullaan tähän ja tuolla on